Mä oon Iiris, mä oon 19-vuotias ja mä työskentelen Töölön Ankkalammessa. Ennakkojakso auttoi mua saamaan oppisopimuspaikan sillä tavoin, että mä pääsin työharjoitteluun ja sitä kautta sain niin hyvät suositukset, että sain tämän nykyisen työpaikan. Ennakkojakso on erittäin tärkeä osa sitä, että kun lähdetään palkkaamaan yritykseen työntekijää, koska sitä kautta päästään näkemään just sitä, että minkälainen työntekijä on kyseessä, minkälainen ihminen on kyseessä. Päästään vähän kertomaan tässä ennakkojakson aikana siitä, että mikä yritys on, mihin ollaan sitoutumassa ja mitä ollaan tekemässä. Hei, olen Atte Raike, opiskelen tarjoilijaksi ja oppisopimuksella täällä Kujabar Bistrossa. No, mun mielestä oppisopimuskoulutus on siinä mielessä erittäin hyvä juttu, että jos lähtee miettimään ihan ravintola-alalta, niin siis normaalistihan siihen vastaavan pätevyyteen vaatii sen 2 vuotta. Niin oppisopimuksella, jos sen pikavauhtia hoitaa, niin se on 9 kuukautta sitten. Että ihan ravintolan kannalta että omasta kannalta se on erittäin hyödyllistä. Ennakkojaksosta työnantaja hyötyy sen, että ehdottomasti oppii tutustumaan tähän hakijaan ja mahdolliseen tulevan työtiimin jäseneen. Työnantajan näkökulmasta ennakkojakso on hyvä tapa työnantajan ilman riskiä tutustua mahdolliseen tulevaan oppisopimustyöntekijään. Yritykselle yleisesti suunniteltu ennakkojakso, niin sehän on mielestäni kannattaa tehdä firmakohtaisesti ja mikä tahansa yritys voi lähteä tähän mukaan, jos ehdottomasti itse suosittelisinkin sitä, koska sitä kautta nimenomaan päästään löytämään ne omat tyypit, oikeat tyypit siihen omaan firmaan. Oppisopimuksen onnistumisen edellytykset on varmaan se, että se opiskelija itse tietää mitä tahtoo ja on löytänyt sen mitä oikeasti itse haluaa tehdä ja on huomannut, että ne työtehtävät on mieleisiä ja haluaa oppia lisää ennen kaikkea. Olen Juho ja olen töissä Sanerva-kodissa ja opiskelen lähihoitajaksi Diakonia-opistolla. Suosittelisin ennakkojaksoa sellaisille ihmisille, jotka vielä etsii itseänsä ja sitä omaa uransa ja alansa. Henkilölle, joka haluaa tutustua ja saada varmuuden siitä, että haluaa tälle alalle opiskella ja jatkossa sitten lähteä luomaan omaa uraa. Suosittelen oppisopimuskoulutusta kaikille, jotka on tosi varmoja siitä alasta, mitä haluaa lähteä opiskelemaan ja on motivaatiota tehdä niitä koulujuttuja työpäivän jälkeen ja käydä siellä koulussa. Parasta ennakkojaksossa oli se, että sai kokeilla sellaista työtä, mistä ei ole mitään kokemusta.